Kari. Puhelin tänne. Jälki-istunnossa ei käytetä puhelimia. No, ollut mitään. Mä näin. Ei ollut mitään. Puhelin tähän ja sassiin. No mitä väliä jos... No miksi mä en saa pitää tätä täällä, kun mä käyt... Koulussa ei käytetä puhelimia, eikä varsinkaan jälki-istunnossa. Ihan sama. Kuulepas, Antero, onko sullakin puhelin? Ei oo mitään. On, mä näin. Niin, vai ettei mukaan oo. No niin, laita siihen. Ja sitten olkaa hiljaa. Saatte nää puhelimet sitten jälki-istunnon jälkeen.